Pietiläisen Janne, morjesta. Vuoden ensimmäisessä 10 artikkelissa käsittelin pikkusen voimaominaisuuksia ja nyt tässä toisessa sitten hieman erilaisia metodeja voimaominaisuuksien harjoittamiseksi. Katsellaan tässä videopätkässä vähän, kuinka noita voimaominaisuuksia voidaan harjoitella ja mallina niissä toimii Roosbergin Jarno. Mennään tsiikaan. Voimaharjoittelun ilmeisin muoto on kuntosalilla levytangoin ja käsipainoin tapahtuva harjoittelu. Sen ilmeisenä etuna on kuorman portaaton säädettävyys, mikä mahdollistaa kaikkien edellisessä artikkelissa käsiteltyjen voimaominaisuuksien harjoittamisen. Omalla kehonpainolla tehtävien harjoitteiden ilmeisenä etuna on niiden helppous. Ne vaativat vähän tai ei lainkaan apuvälineitä ja ovat helposti yhdistettävissä muihin harjoituksiin. Tällaisten harjoitteiden ilmeisenä miinuksena on kuorman rajoittuneisuus kehon painoon, minkä vuoksi sitä ei välttämättä voida käyttää voiman yläpään harjoittamiseen. Kahvakuulot tarjoavat levytankoharjoittelua motorisesti haastavamman harjoitusmuodon. Ne soveltuvat erityisesti voimakestävyyden ja kehonhallinnan harjoittamiseen. Lajinomaisissa harjoitteissa kuorma on yleensä varsin rajoitettu. Tämän vuoksi ne soveltuvat etupäässä nopeusvoiman, nopeuskestävyyden, voimakestävyyden ja taito-ominaisuuksien harjoittamiseen. Esimerkkinä tästä Jarno näyttää, kuinka nopeuskestävyyttä harjoitetaan säkillä. Suorituksen kesto riippuu harjoitettavasta ominaisuudesta vaihdellen 10-60 sekuntiin. Siinä oli tämmöinen nopea silmäys ehkä yleisimmin käytettyihin voimaharjoittelumetodeihin. Toki näitä tapoja on sitten muitakin ja edellisiä voidaan yhdistellä loputtoman monella tavalla, mutta tässä ehkä lyhyesti 4 tällaista päätyyppiä. Ei muuta kuin ensi kertaa.